Mä ihailen tätä luovaa ajattelua, mitä. Vaihdetaan vaikka hattuja ja puolia. Eli Jarpilta murtuu selkä, Jarnalta kylkiluut. Ja se on mun mielestä aika paljon yhteen jaksoa, kun 2 Dudsonia on pois pelistä. Nyt sä kerroit, että mitä tulee tapahtumaan. No mä vähän kiusasin niitä. Sä vähän niin kuin Amerikassa sanotaan, sä spoilasit. Kato, vitsi, on sille tarttunut jotain tuolta Setä Sämiltä tonne sana-arkkuun. Mutta huomaatteko kuinka paljon tässä on viikon aikana tapahtunut? Me vaihdettiin hattuja ja puolia. Ja nuotio on palannut loppuun. Pian me jäädytään tänne kuoliaksi. Ellei me käytetä jotain tätä Intian selviytymistä ja hierouduta yhteen. Niin justiin meinasin, muuten me ehkä kuoltais tänne kylmyyteen, mutta onneksi me ollaan käyty kaikki mahdolliset Intian riitit läpitte. Eli meillä on niinku erämaa kuin erämaa, paikka kuin paikka, niin meillä on selviytymiskeinot hallus. Kuitenkin nehän vetää lannenvaatteessa kesät talvet. Sanoppa. Mun mielestä on hieno nähdä, että kun tää jakso on tullut pihalle, että minkämoisen halon se täällä nostaa. Vai nostaako? Ja tääkin oli Amerikassa kielletty. Ei saanut tehdä näin. Vaikka sehän on niinku Suomen ala-asteella ja kouluissa opittu, jos leikitään niinku... Inkkaria ja länkkäriä! Se on aina näin. Vedetään päänahkoja irti. On se niin herkkä maa tuo Amerikka. Onneksi me suomalaiset ei välitetä paljon näistä. Ehkä. No, ehkä. Huomenna. Ensi viikolla nähdään. Ei muuta kuin nauttikaa jaksosta. Ensi viikolla. Jos ei meitä näy, niin tulkaa lunastamaan meidät maksamaan takuut. Kiitos. Nuoli seljas. Ai, otakko tuon pois. Ei, tää on nuoli, se on mora. Ja jos te olette ihmetellyt, minkä takia Jarpilla on noissa 2 ensimmäisessä jaksossa ollut semmonen koko vartalo korsetti, niin nyt saatte siihen kysymykseen vastauksen tässä jaksossa. Se on kato, kun tuo Amerikka arvostaa Hollywoodin eritoten arvostaa hoikkia ihmisiä. Niin veri sellaisen, että pysyy vatta sisällä. Nythän mulla ei sitä ole, kun me ollaan Suomessa taas. Saa olla taas lihava ja leppoosa. Eli tämähän jakso kuvattiin ennen näitä 2 aikaisempaa jaksoa. Me oltiin niin ovelia, että me vaihdettiin näiden järjestys. Niin sen lisäksi, että me pystytään vaihtamaan täällä paikkaa ja pipoja, niin me ollaan myös vaihdettu jaksojärjestystä.